No niin, nyt pelataan Mestarihiihto Proota. Että kaikki näkee, millainen tää peli nyt oikeesti on. Nekin, jotka ei jaksa sitä pelata. Tästä on Windows, HTML5 ja Android-versio. Ne on kaikki ladattavissa sieltä GameMaker Suomen postista. No niin. No niin, eli tässä on heti alkuun. Tai no, ihan alusvuotisalta siitä presetoidaan tiedot, koska täällä on mun vanha käyttäjä jäljellä. Valtas nimi. Noin. Täällä on ohjeet ja... Sitten todellakin mennä pelaamaan. Heti ensimmäinen taso. Elikkä tärkeintä on... Että sä saat laittaa itsellesi vauhtia oikeassa kohdissa, eli alamäissä, koska silloin saa enemmän vauhtia. Ja sitten Z-asta käytät tämmösen boostin, jolla sä pääset seuraavaan. Jota jos jolla pääsee ylämäät helpommin ylös. Myös tässä näin toi auto, mutta se ei mikä riittänyt. Koska mä käytin sen liian aikaisin. Noin, niin mä pääsin sen avulla ton. Siinä on 10 sekunnin taukoa, jonka aikaa sitä ei voi käyttää ja se kestää noin 2,5 sekuntia. Ei vaan 2/3 sekuntia tarkoitan. Noin. Jokaisen kentän jälkeen päästään tämmöseen no, valikkoon, mistä näkee, mille siellä sä oot jottunut. Ja jos pääsee 3 parhaan joukkoon, niin seuraava kenttä aukeaa. Ja tää on itseasiassa varsin helppo peli, kun tästä saa kiinni ja... Kuten huomaatte, niin... Kaikki kentät ainakin tässä alkupäässä sujuu varsin nopeasti läpi. Ei me ku maksimissaan noin 20 sekuntia per kenttä. Mutta esimerkiksi taas sit... Oho, mä olin käynyt joka pääs maaliin. Mutta esimerkiksi seuraava kenttä taas on jo kohtuullisen paljon vaikeampi, jos... Eikä sitä varmaan ekalla yrityksellä vielä pääse läpi. Ja tosiaan alle kaikille botille arvotaan alussa nimi täysin randomilla. Taas olin ensimmäinen. Sitten seuraava kenttä, elikkä vitonen. Tässä on aika paljon kilpailijoita. Se menikin helposti. Silloin kun mä tein tätä kenttää, niin tää oli erittäin vaikea. Mun piti niin tosi paljon muokata sitä, että sit tuli helpompi, että sen pääs läpi koskaan. Ja nyt lopputulos on itseasiassa ihan hyvä. Tossa alussa olisi varmaan kannattanut käyttää boosti, mutta sen voi säästää kans tohon kohtaan. Tai tähänkin jopa, jos pystyy. En päässyt tarpeeksi nopeasti. Niin ei avautunut uusi kenttä nyt. Seuraan kenttä uudestaan. Mä käytin boostin huonossa kohtaa. Noin. Ja nyt jos se käyttää tässä alussa, niin sit se on... ei ollut ihan tohon vielä. Takaisin jälkeen periaatteesta ei kannata käytä tässä alussa varmaan. Jos sen pääsee muutenkin. No tosi tos kannattaa käytetty. Aina katsotaan, pääseeköhän tällä. Ei päässy, ei. Tää onkin vaikea kenttä. Ja tosiaan siellä ohjeessa on muuten lukee vissiin, että tää boostin käyttää X-stä, mutta siis tän käyttää Z-stä, siellä on virhe. Noin, ton pääsee, boosti voi säästä tähän. Noin, nythän tää meneekin helposti. Just kolmantena. Kösti Nemalinna ja Pablo Linkomies voitti.
7. kenttä. Tää onkin kohtuullisen vaikee. Tai no, niin, näkään. Oho, tästähän valuu vielä takaisinkin. Mä pääsin tokaksi, niin avautui seuraavakin kenttä. Tässä on yötausta ja tässä on aika jännä tää alku. Tää on varsin vaikea kenttä ja joillekin ollut kuulemma vaikeuksia päästä tätä läpi. Pitää vaan tietää milloin käyttää nää boostit ja milloin antaa itse vielä lisää vauhtia lykkimällä. Ei ihan onnistunut. Tätä pystytään. Ei pääse. Lähellä. Pitää käyttää se boosti täällä alussa täällä kohtaa aikaisemmin. Tässä käytetään nyt. Sitten mennään vissiin. Ei vielä tässä, mut tässä käytetään boosti. Ja sitten varmaan onnistuu. Melkein. Kaikki kentät on kyllä läpäistävissä. Ja ne on läpäisty moneen otteeseen. Peliä tehdessä. Siin käytiin boosti vähän liian aikaisin nyt. En pääse läpi. Parempi ottaa suoraan vaalusta. Nyt näyttää lupaavalta. Mennään aika lujaa. Niin, käytiin boosti vähän liian aikaisin vielä, mutta ehkä silti riittää. Joo, helposti. Noin. Mitäs ihmettä? Ei vaan, ei mitään. Tuli se toimia niin kuin pitikin. No niin, ja 9. taso, jossa on siis online high scoret. Tässä alussa on pakko käyttää toi. Sitten mennään tänne. No, ja se olikin helppo ja nopea taso, ja se on tarkoituskin koskaan. No, se ei ole tarkoitus, että mahdollisimman monet sais julkaistua pisteensä. Ja tässä tapaamalla pisteensä julkaistiin. Ja ne voi katsoa tästä. Siinä näkee pisteet. Ja semmonen peli on Mestari Hiihto Pro.